Jes, super kiva, että sä oot päässyt tänne asti. Eli ei muut kuin mennään suoraan asiaan. Eli suomalaisille B2B-yrityksille, miten saada 80 laadukasta liidiä seuraavien 8 kuukauden aikaan ilman kalliit myyntitiimejä tai ylimääräistä markkinointia? Eli tämä ihan sama systeemi tuotti $42,000, eli noin 38 000 euroa tälle suomalaiselle kasvumarkkinointiyritykselle vaan 14 päivässä. Niin kuin tässä kuvassa näkyy, 144 prospektia, niistä 144 prospektista buukattu 15 puhelua vaan 14 päivässä ja 15 puhelusta 3 uutta asiakasta. Eli yhden asiakkaan lifetime value $14,000, eli 3 kertaa 4. Ja tämä ihan sama systeemi toi myös yli 200 uutta liidiä toiselle suomalaiselle yritykselle vaan muutamassa kuukaudessa. Ja nyt saatat miettiä, että onko tämä mua varten. Niin mä selkeytän sulle, että tämä on sua varten, jos sä oot toimitusjohtaja, CEO, perustaja, omistaja, markkinointipäällikkö tai mikä tahansa muu keskeinen päätöksentekijä suomalaisessa tai Suomessa toimivassa B2B-yrityksessä. Tämä on sulle, jos sä oot kiinnostunut näkemään, miten sä voisit alkaa tuottaa positiivisesti ennustettavaa tasaista lead-flowt sun yritykselle tulevien viikkojen aikaan käyttämällä korkeatasoista markkinointisysteemiä. Ja sitten on sulle, jos sä oot kyllästynyt kalliisiin myyntitiimeihin tai ylimääräisiin markkinointikuluihin, jotka ei tunnu tuottavan minkäännäköistä tulosta. Ja tässä on totuus. Jos sä katsot tätä, on erittäin todennäköistä, että sä oot yrittänyt kaikkea saadaksesi lisää liidejä ja asiakkaita ja sitä kautta kasvattaa sun liikevaihtoa. Sä oot todennäköisesti yrittänyt kasvattaa sun toimintaa käyttämällä somemarkkinointia, yrittämällä verkostoitua eri potentiaalisten kumppaneiden kanssa, tai sä oot jopa heittänyt rahaa Google Ads-mainontaan toivomalla parempia tuloksia ja parempaa liikevaihtoa. Tässä kuvassa näkyy nopeasti, että tuossa on 4 eri markkinointimetodia ja näkyy, että ne ei osu tonne meidän maaliin, joka on success. Ja sitten siinä vieressä oikealla puolella näkyy yksi superhyvä markkinointikanava. Ja sitten kun me saadaan siihen keskitettyä kaikki meidän energia, niin me päästään tuonne meidän päämäärään, eli success. Eli meidän kohdalla se tarkoittaa parempaa liikevaihtoa ja enemmän toimintaa meidän yritykselle. Ja sä oot turhautunut. Miksi? Koska sä et näe odotettuja tuloksia. Ja here's the trick. Sä et epäonnistu siksi, että nämä menettelytavat ei toimisi. Ne toimii kyllä, mutta ne ei toimi niin tehokkaasti kuin sä haluisit. Varsinkin kun sä kasvatat sun toimintaa. Eli sä oot keskittynyt liian moneen asiaan samalla tavalla kuin kettu, joka yrittää ottaa 2 jäänistä kiinni ja jää lopulta ilman kumpaakaan saalista. Keskittymällä metodeihin, jotka joko maksaa liikaa tai niissä kestää ikuisuus alkaa tuottaa tuloksia. Tässä kohtaa suurin osa B2B-yrityksistä karttaa oikein sun. Eli ne hajauttaa liikaa ja liian nopeasti, jonka vuoksi niiden strategia muuttuu hajanaiseksi ja epäselväksi. Mä en tiedä, ootko sä ikin kuullut Bruce Leen sanontaa. En pelkää miestä, joka on harjoitellut 10 000 eri potkua yhden kerran, vaan miestä, joka on harjoitellut yhtä potkua 10 000 kertaa. Se on vaarallinen tyyppi. Ja tämä kuvaa tosi hyvin tätä niin kuin hajautettua epätehokasta markkinointia. Ja se kuvastaa hyvin tätä samaa tilannetta. Tuossa on vielä hyvä kuva Brucesta. Leikataan siis ylimääräinen meteli pois taustalta ja keskitytään olennaiseen. On olemassa yksi tietty mekanismi, joka on ollut sun silmien alla koko tämän ajan odottamassa voivansa näyttää potentiaalinsa ja avata liidihanat, jotka ottaa suoraan sisään sun yrityksen myyntiputkeen. Ja tää on kylmä sähköposti laajassa mittakaavassa. Nyt sä saatat miettiä, että okei, miksi kylmä sähköposti? Koska se on suoraan kohdennettu eikä vaadi laajaa tietämystä algoritmien toiminnoista. Kylmäsähköpostin välityksellä sä pääset olemaan suoraan yhteydessä päätöksentekijöihin ja sä pääset oikopolkuun pitkin suoraan kiertelemättä suoraan bisnekseen. Plus sä voit tehdä tätä tosi laajassa mittakaavassa, joka tarkoittaa enemmän liidejä vähemmässä ajassa. Ja kuka muu voisi olla parempi opastaa sua käyttää tätä vahvaa menettelytapaa kuin me? Ei ketään.
Eli me ollaan murrettu koodi ja me ollaan täällä näyttääksemme sulle, miten sä voit muuttaa sun kylmäsähköpostiponnistukset hyvin rasvattuun kylmäsähköpostikoneistoon. Eli oot sä valmis masteroimaan sen kuuluisa Bruce Leen yhden potkun, sen sijaan, että sä saisit 10 000 eri potkua kaikki huonosti. Jatka kattomista. Mun nimi on muuten Nikolas Kiarella. Tuossa on pari kuvaa musta. Siinä on ekas kuvassa lämmin kesäpäivä, missä mä nautin tosta lähdevedestä. Ja sitten toinen kuva, missä mä oon intis. Tuon loppusodasta varmasti. Ja nyt sä saatat miettiä, että okei, kuka on tää tyyppi, joka vakuuttaa nostavansa mun B2B-yrityksen liidimäärää? Ja tuo on tosi hyvä kysymys, joten anna mun selkeyttää muutama asia. Mä aloitin Oasis Fire Agencyn vuonna 2024. Ja mä oon ehkä uusi pelaaja kentällä, mutta mä en ole aloittelija, mitä tulee tulosten näyttämiseen, ja mä oon hiljaisuudessa hionut mun taitoja. Mä oon kouluttautunut alan johtavien tekijöiden alla, jotka on buukannut tuhansia puheluita yrityksille kylmäsähköpostin välityksellä ja tuottanut miljoonien eurojen edes liikevaihtoa eri yrityksille. Jos tää kertoo yhtään mitään, niin sen, että mulla on voittava strategia ja menetelmä. Enkä mä sano tätä kerskaillakseni, vaan mä kerron sen takia, että tämä on avain siihen, mitä mä aion kertoa seuraavaksi. Ennen hyppäämistä kylmäsähköpostin maailmaa, mä olin varmasti monella tapaa samanlainen kuin sinä. Eli innokas löytää vankan ja luotettavan menettelytavan vetää puolensa asiakkaita ja bisnestä. Sitten mä pääsin käsiksi uskomattoman tehokkaisiin tekniikoihin käyttää kylmäsähköpostia ja mä tajusin, että tämä on se puuttuva palanen positiivisesti skaalautuvaa ja tuottavaa liidien tuottamista varten. Tähän väliin mä haluaisin kertoa itsestäni vähän. Eli asioita, mistä mä nautin, harrastuksista ja niin poispäin. Eli mä nautin tosi paljon mun työstä, yrittäjyydestä ja mä opiskelen jatkuvasti siihen liittyviä asioita. Mä oon myös suuri äänikirjojen, podcastien ja haastattelujen kuluttaja. Lisäksi mä vietän tosi paljon aikaa mun perheen kanssa ja mä urheilen tosi paljon. Tuossa on vielä kuva musta Junnu pelaamassa fudista. Eli mun lempiurheilulaji on fudis, jonka parissa mä kasvoin, ja sitten myöhemmin thaibox. Joustavuuden vuoksi mä en enää harrasta missään seurassa. Ja pakko myöntää, että mä kaipaan paljon sitä kilpailuhenkisyyttä ja sitä, että tiimissä yhdessä mennään kohti yhtä goolia. Nykyään mä treenaan enimmäkseen salilla ja mä tykkään sekoittaa painoja ja calisthenics eli street workouttia. Harrastuksista mä oon saanut aina super paljon irti, varsinkin nuoren oli tosi tärkeää saada purettua energiaa johonkin. Ja lajit enimmäkseen fudis on opettanut mulle tosi paljon arvokkaita taitoja ja opetuksia, joita myöhemmin mä oon voinut käyttää bisnekseen. Eli itsekuri esimerkiksi ja sen, että oikeasti jos haluat saavuttaa jotain, niin kuka ei tule antaa sitä sulle, vaan se on ainoastaan kiinni susta ja että sun tarvii johdonmukaisesti työskennellä fiksusti ja tosi paljon ja mennä läpi jokaisesta henkistä fyysisestä esteestä, kun silloin tapahtuu suuri muutos. Eli sä et voi jäädä paikoille venailemaan vaan, että jotain tapahtuisi. Eli vaikka mulla ei ole pitkää track recordia tästä, se mitä mulla on pääsy oikeaan informaatioon ja strategioihin, jotka toimii, ja ne on kokeiltui ja ne on sulle valmiiksi hyödynnettäväksi. Siinä on vähän musta, ja nyt me voidaan sukeltaa toiminnan vaiheisiin ja siihen, miten me oikeasti laitetaan tämä systeemi pyöriin. Eli vaihe 1. Aika jättää keskiaika taakse ja rakentaa automatisoitu kylmä sähköpostisysteemi. Eli jos sä lyötät sähköpostia vieläkin manuaalisesti tai palkkaat pataljonan myyntiedustajia, saat väärällä polulla. Nyt on kuitenkin vuosi 2024 eikä 90-luku. Eli sä heität tosi paljon aikaa hukkaan. Mieti kaikkea sitä aikaa, mikä menee myyntiedustajien palkkaamiseen ja kouluttamiseen. Jos kaikki menee sujuvasti, saat ehkä muutaman myyntiedustajan ole yhteydessä noin 20-40 prospektiin päivässä. Tämä vanha-aikainen menettelytapa maksaa sulle iän ja terveyden. Ja millaisia tuloksia saat aikaa? Keskivertotuloksia. Tässä on sulle ratkaisu. Vaiha tämä nykyinen sotku automatisoituu kylmäsähköpostisysteemiin. Systeemiin, jonka kautta voit automaattisesti olla yhteydessä yli 1000 prospektiin ja follow-upata jokaista niitä 1 tai 2 päivän jälkeen. Eli sä et tarvii myyntiedustajaa, armeijaa, sä et tarvii, sulle ei mene hulluja ylimääräisiä kuluja, eikä loputonta kouluttamista, vaan silkkaa puhdasta tehokkuutta. Sä voit asentaa tämän superjärjestelmän. Se vaatii vaan muutaman softan ja vähän yksinkertaista teknistä työtä ja pari päivää. Entä hinta?
Sanotaan näin, että sun ei tarvitse käydä patjan alta kaivelemassa säästöjä. Pro tip. Isoin virhe, jonka sä voit tehdä. Jumissa vanhoihin hyviin aikoihin mindset. Eli jätä manuaalinen työvoima ja lopeta palkkaaminen. Oikein tyyppisellä myyntiautomatisaatiolla sä voit korvaa jopa 8 myyntiedustajan ja muutaman markkinoiden tiimin saamalla aikaan sen saman lopputuloksen maksamat kalliit kuukausipalkkoja tai kouluttamatta ketään. Vaihe 2. Kokoa lista sun unelmaprospekteista, eli sun ideal customer profileista. Käyt sä läpi LinkedInia, Instagramia, Facebookia tai muita somepalveluita, niin kuin saisit asiakkaiden aariahdis. Nyt sä voit jättää se taakse. Sä et ole mikään Indiana Jones. Ja jos me ollaan rehellisiä, sä saat kaivettua esiin vaan ja ainoastaan ne samat vanhat liidit, johon kaikki on jo ollut yhteydessä. Eli mitä jos me tähän väliin yhdisteltäisiin nyt vähän palasia ja käytetään vähän asiantuntevia työkaluja ja pikkasen AI-taikuit automatisoimaan tämä meidän pahamaineinen systeemi, joka näkyy tässä myös. Eli markkinat on täynnä tosi tehokkaita AI-pohjaisia prospektointityökaluja, jotka auttaa sua löytää tuhansia prospekteja sähköposteineen, puhelinnumeroineen ja muiden hyödyllisten tietojen kanssa vaan muutamalla klikillä. Ja tässä alhaalla kuvassa, tässä screenshotissa näkyy kuva muutamassa minuutissa kerätystä tällaisesta prospektilistasta, joka me ollaan kerätty käyttämällä näitä työkaluja, mitä me tullaan käyttämään myös sun kanssa. Eli ei enää raakaa listaa, johon ollaan oltu yhteydessä jo liian monta kertaa, vaan saat sulle räätälöidyn listan, joka sopii yhteen just sun ideal customer profilein kanssa niin kuin valettu. Pro tip. Automatisoidu, mutta tee se fiksusti. Tässä ei ole kyse koko maapallon spämmäämisestä, vaan kyse on olla yhteydessä oikeisiin ihmisiin, jotka oikeasti haluaa, mitä sä myyt. Lopputulos. Laatuliidei, vähemmän aikaa tuhlattu ja vahva nousu sun buukatuissa puheluissa. Luota muhun, niin sun tulevaisuuden itsesi kiittää sua. Vaihe 3, eli tokavika vaihe. Valmista myyntiviestit hyötyjen ympärille. Eli jos sä lähettelet tietosanakirjan mittaisia viestejä pitchaamalla sun yrityksen palvelua tai tuotteet jokaiselle maikille ollut business email, yksinkertaisesti lopeta. Mitä saat sillä aikaa? Joko paljon heinäsirkan silitystä tai digitaalisen version oven lyömisestä kasvoille. Nyt on aika tehdä täyskäännös. Eli poimi sun ikioma asiakasprofiili, ideal customer profile, johon sä haluat olla yhteydessä, ja aseta itseesi go-to-yrityksen aseman ja näytä, miksi sä oot paras henkilö, yritys auttaa heitä heidän tietyn huolenaiheen tai ongelman kanssa. Eli unoha ylimääräinen jaarittelu sun palvelusta tai tuotteesta. Ketä ei kiinnosta sun tuote tai palvelu, vaan se, mitä se saa aikaiseksi. Esim. Miten sä voit tuottaa ekstra 20 000 euroa tai miten sä voit säästää 10 tuntia viikossa. Pro tip. Pelaa peliä sun haluamalla tyylillä. Eli sen sijaan, että sä sanoisit, hoidamme digitaalisen markkinoinnin puolestasi, kysy, miltä kuulostaisi sun palvelun 4-kertaistunut myynti puolessa vuodessa? Kuulet sä eron? Eli älä ole se yritys, jonka kaikki jättää huomioimatta. Oo se yritys, josta kaikki haluaa kuulla, koska sulla on se, mitä ne oikeasti haluaa. Vaihe 4, eli viimeinen vaihe. Buukkaa kiinnostuneet prospektit sun kalenteriin. Iso virhe, jonka moni yritys tekee markkinointi- ja myynti- ja markkinointiponnistulensa suhteen, on se, että ne on heti yhteydessä niiden kiinnostuneihin liideihin. Eli sä näet suuresti vaivaa ottamalla yhteyttä niihin, esittelemällä sun tarjous niille, ja sitten vihdoinkin, kun saat ne kiinnostuu ja ne ojentaa niiden käden, niin se päästään ne menee. Eli kun me outreachataan meidän ideaaleihin asiakasprofiileihin, saman tien kun joku näyttää kiinnostusta, me laitetaan niille e-mail kysymään, onko ne avoimia hyppää meidän 30 minuutin tutustumispuheluun nähdäksemme, onko sun tarjous sopiva niiden yritykselle. Eli tiivistelmä. Niin kuin sä näet, kaikki mitä sun pitää tehdä on 1. Luoda automatisoitu outreach-systeemi. 2. Luoda lista sun ideal customer profileista, eli luoda lista sun unelmaprospekteista. 3. Luoda hyötyjen ympärille keskittynyt myyntiviestittely. Ja 4, eli viimeinen,
buukata ne kiinnostuneet prospektit sun kalenteriin. Tällä tavalla sä saat 80 liidiä seuraavien 8 kuukauden aikana. Nyt sulla on pari vaihtoehtoa saavuttaa tämä. Vaihtoehto 1 on tehdä tämä yksin. Kuitenkin sun tulisi käyttää vähintään 6-12 kuukautta opettelee, miten luoda ja asettaa täydelliset rakenteet sun outreach-systeemiin, luoda täydellinen viestittely ja luoda hyvät prospektilistat. Sun tulisi käyttää vähintään 2-3 tuntia päivittäin uusien kampanjoiden testailuun ja prospektien buukkaamiseen uusiin puheluihin. Ja sä kävelet ohi kymmenistä ja sadoista tuhansista euroista, jotka sun yritys olisi voinut tehdä, jos sä olisit aloittanut käyttää täydellistä systeemiä. Tai sit sä voit alkaa työskennellä meidän kanssa, täyttää sun kalenteri laadukkain liideillä ennustettavasti ja hypätä tämän kivuliaan oppimisprosessin yli. Edelleen, tämä on CEOille, eli toimitusjohtajille, perustajille, omistajille, markkinointipäälliköille tai mille tahansa muille yrityksen keskeisille päätöksentekijöille suomalaisissa B2B-yrityksissä, jotka hakee kasvua hankkimaan uusia korkealaatuisia asiakkaita. Tässä on mitä tapahtuu, kun sä alat työskennellä meidän kanssa. Eli sä saat 80 liidiä seuraavien 8 kuukauden aikana. Sä voit olla murehtimat liidiflowsta ja liidien laadusta. Sä voit itse keskittyä sun yrityksen ydintehtäviin samalla kun sanat meidän huolehtia sun yrityksen liidien hankkimisesta. Ja sun yritystä on paljon vähemmän stressaavaa pyörittää, kun sä tiedät, että sulle valuu uusia liidejä, asiakkaita ja niiden kautta uusia tuloja viikoittaisella tasolla. Nyt, jos sä haluat tehdä jotain samankaltaista talon sisällä, se tulisi maksaa sulle ainakin 20 000 kuukaudessa ja kestäisi noin 6 kuukautta aloittaa. Me ollaan vaan pikku murto-osa noista kuluista ja sä pääset alkuun vaan noin parissa viikossa. Jos sä oot kiinnostunut, miten tää tulisi hyödyttää sun yritystä, varaa aika tästä alhaalta olevasta linkistä. Ja mä voin työskennellä vaan noin 5 asiakkaan kanssa, johtuen tämän palvelun erittäin henkilökohtaisen puolen vuoksi. Eli mulle on tosi tärkeää pitää laatu mahdollisimman korkealla sen takia, että me kaikki saataisiin mahdollisimman hyviä tuloksia aikaiseksi. Eli jos sä oot kiinnostunut, mä suosittelen odottaa. Ja me tarjotaan tietysti kaikki takuineen, eli jos me ei pidetä meidän lupauksista kiinni, sä et maksa senttiäkään. Ja nytten viimeisen tiivistetään vielä tämä meidän tarjous. Eli 1. Mä rakennan koko tämän outreach-systeemin sun puolesta noin 2 viikossa. Mä luon sulle listan sun ideal customer profilesta, eli mä luon sulle listan prospekteista. Mä muotoilen oikeanlaisen myyntiviestittelyn ja kirjoitan kaiken sen markkinointimateriaalin outreachia varten. Ja sit mä vastaan kiinnostuneille ihmisille ja mä buukkaan ne sun kalenteriin. Sä saat 100% tyytyväisyystakuun ja sä maksat vaan tulosperusteisesti. Kaikki mitä sun tarvii tehdä on varata soittoaika tästä. Yes. Kiitos paljon ja toivottavasti me nähdään puhelussa.